Käynnissä oleva ympäristökriisi on aikamme vakavin ja akuutein ongelma. Nämä vuosikymmenet tullaan tulevaisuudessa muistamaan siitä, miten me vastasimme tähän kriisiin. Ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden hupeneminen on torjuttava. Keinot tähän ovat olemassa, tarvitaan vain poliittista tahtoa niiden toteuttamiseen. Haluan toimia sen puolesta, että energia tuotetaan 100% uusiutuvilla ja energiatehokkuuteen panostetaan. Haluan, että ruoantuotanto muutetaan kestäväksi ja eläinten oikeudet huomioivaksi kasvissyöntiä ja ekologista viljelyä edistämällä. Haluan, että lajien sukupuuttoaalto pysäytetään perustamalla niin metsiin kuin meriin kattavat suojelualueiden verkostot. Eriarvoisuuden kasvu niin globaalisti kuin Suomessa on pysäytettävä. Haluan Suomen, joka toimii aktiivisesti köyhyyden vähentämiseksi. Tarvitaan johdonmukaista kehityspolitiikkaa, jossa ihmisoikeudet ovat ensisijalla niin talous-, kauppa- kuin ulkopolitiikassa. Suurimpia ongelmia ovat epäoikeudenmukaiset kaupan rakenteet ja kansainvälinen veronkierto. Näihin voidaan ja pitää puuttua poliittisilla päätöksillä. Suurissa kaupungeissa asuntojen kysyntä on suurempaa kuin tarjonta. Asuntojen liian vähäinen määrä nostaa vuokrahintoja ja lisää riskiä asunnottomuudesta. Kotitalouden menoista usein suurin kulu ovatkin asumismenot. Kohtuuhintaisia asuntoja saataisiin tuottamalla lisää julkisia vuokra-asuntoja sekä ottamalla käyttöön asuntotakuu, jolla määritellään oma koti jokaisen perusoikeudeksi. Asunnottomuudesta täytyy tehdä historiaa. Mulle on tärkeää, että politiikkaa ei tehdä vain ihmisille, sitä tehdään ihmisten kanssa. Olen työskennellyt yli 10 vuoden ajan kansalaisjärjestöissä, toiminut yhteiskunnallisissa liikkeissä sekä osallistunut suoran toiminnan mielenosoituksiin niin metsissä kuin merillä. Olen sitoutunut toimimaan kestävän ympäristön ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta. Siksi olen myös ehdolla kansanedustajaksi. Kestäviä ratkaisuja on olemassa, tarvitaan vain poliittista voimaa ja tahtoa niiden toteuttamiseksi.